Tervetuloa uuteen jaksoon Kasual Golfiin. Mun nimi on Allu, kuten varmasti tiedätte. Ja tervetuloa uuden videon pariin. Tämän päivän video on pro-tunti, kuten varmaan jo nimessä huomaatte tuolla alhaalla. Mulla oli vähän kameraongelmia, mulla ei ollut tätä mun omaa kameraa mukaan tällä tunnilla. Joten mä joudun tekemään nyt tän videon alkuosan erikseen teille. Opet vois kertoa vähän niinku mikä tilanne tässä swingin suhteen on, koska edelleen se kohta leikkaantuu pois tässä videolta. Mutta nyt siirrytään enemmän sinne pelimaailmaan. Henkka tulee kertoa kohta siitä vähän lisää. Ja swingi on tavallaan, nyt ollaan hyväksytty se, missä se swingi on. Ja mulla on niinku työkalut jatkaa sen työstämistä, mutta nyt se pitää vähän tasapainotella. Ja tää on uutta mulla täysin, että miten mä tuun kauden aikana pelaamaan sen kanssa, että mä en mieti liikaa sitä swingia ja lähde liikaa niinku sitä tekniikkaa tekemään. Päivän myös video tulee olemaan aika tekninen. Siinä ei paljon selitystä kuten aina. Se on vaikea tehdä näitä videoita väliin, koska meillä on oikeesti tosiaankin se tunti varattu. Ja siellä on joku ennen sitä yleensä lyömässä, eli se on varattu ennen sitä tuntia ja tunnin jälkeen, niin me ei oikein voida niinku tulla ajoissa eikä lähteä jäädä pidempään siis sinne, niin keskitytään itse siihen tekemiseen, niin se on väliin vähän vaikeaa alkaa selittää videon aikana mitä kaikkea. Mutta toivottavasti niin kuulette tuosta taustalta vähän mitä me jutellaan, että siinä on paljon juttelua, paljon tekniikkaa, hifistelyä, mistä mä tykkään. Eli jos te tykkäätte sellaisesta, niin varmasti nautit tästä videosta. Ennen kuin hypätään tonne aina golfiin, niin muistakaa nyt tykkää tästä videosta. Viime videolla viesti meni perille, ootte tosi ahkerasti tykänä, taisi mennä 40 tykkäystä rikki. Joten tähän videoon saadaan vaikka 50, niin se olisi aika bueno. Edelleen saattaa tosi paljon eteenpäin tätä kanavaa. Ja jos sä et tilannut kanavaa, tilaa kanavaa, saat mennä myös seuraa Instagramia ja TikTokia sun muuta, mutta en pakota. Ja hypätään nyt sinne aina golfiin. Noniin, nyt ollaan täällä aina golfissa taas kerran. Henkka on täällä, kuten kuuluu olla. Eli perushomma menee, en tiedä mitä tehdään. Päällikkö voi itse kertoa, mitä tapahtuu. Katsotaan taas, missä mennään, mitä on tapahtunut. Mutta tänään olisi tavoite mennä vähän sinne pidempien mailojen suuntaan. Ja jos jää aikaa, niin käydä vetää siellä vähän niin kohteita, että joutuu vaihtelemaan mailoja. Ja pikkuhiljaa alkaa mennä sinne pelimaailmaan. Mutta anyways, idea on se, että me itse lähdetään sinne reissuun kuukauden päästä, vähän kuukauden päästä, niin vähän sovittiin Henkan kanssa, että aletaan tekemään niinku valmistelut sitä varten, että ei kentällä sit olla sillä, miltä mun lyönti näyttää, vaan sitä, että voi keskittyä siihen pelaamiseen. Mä en ole lyönyt yhtään pitkiä mailoja. Joo, saa tatsia niihin pitkiin mailoihin, ja plus sit, kun sä menet sinne kentälle, sun ei tarvitse miettiä niinku niitä kaikkia asioita, että päästäis vähän noista, siinä niinku tavallaan, se on kuitenkin ollut paljon asioita, isoa muutosta. Jottei se pelistä nauttiminen kärsi, niin sitten aletaan mennä pikkuhiljaa sitä peliomasta kohti. Mm. Ja sitten sitä muutosta tehdään tuossa pikkuhiljaa. Just näin. Edelleen. Se on hyvä, että sä sanoit, että paljon muutosta tapahtunut, mutta nyt kun katsoo näitä lukuja, niin ei se niin isot muutokset näytä. Mutta jos katsoo lyöntiä, näyttää erilaiselta. Tätä numerot ei välttämättä kerro koko totuutta tällä kertaa. Mikä fiilis nyt on, kun teet sitä tolleen? Jos sulta tuntuu mitään eroa, ainakin sä tuossa sanot, että toiset tulee. Joo, siis mä tunnen sen. Että se tulee niinku tän kohan. Joo. Mä tunnen sen. Se on välttämättä, sä et niinku tunne sitä, kun sä oot vauhissa. Niin. Sitä mä en tunne. Joo. Mut sit kun se, niinku, se tulee täältä, niin kyllä se sit niinku jotenkin mä vaihfaan sen. Joo, ja sit se, että sä niinku hiffaat sen ylipäätään, että sulla on se tunne se, että tuohon suuntaan, että sulla on tarkka swingei tai käy treenaa, niin mutta mikä se suunta tulee. Se tuntuu vaan se, että mun harkkaswingit on niinku enemmän oikeempi. Se, mitä pitää, onko se oikea swingi. Jotenkin se on vaan päällä se, että lähdetään flexaa, niin se haluaa tehdä tämän. Mutta nyt se näkyy tossa, se tuli palkaa. Sitten tavallaan tässäkin se, että okei, se vähän tulee enemmän. Ne. Mutta toi on ihan pelattava. Onko? On, että se on niinku sit se menee pikkuhiljaa sinne. Nollaa kohti, kun se vaan treenaa. Kyllä se saa tässäkin taas sitten kolmoseen ja joo. Tää on hyvä, että sanot, koska mä en niin itse uskonut sitä. Mä oon luet perussalain, että no joku päivä sit se on sillä, vitsi tulee. Ei, mut sit huomas sen, niin kuin lyö. Niin sit se tulee, niin kuin mä kävin silloin Golf Skies viime viikolla. Joo. Sit yhtäkkiä olikin sellaista, kun on jäänyt päälle ne, mitä me treenattiin. Joo. Sit se on se, että nyt toi tulee tolleen jo.
Niin sitten pystyy vähän silleen sanoa, että no, mä tuun jopa nyt 3 niin kuin plussaa enää. Kyllä, ja sitten näkee kuitenkin sitä kehitystä. Niin. Ja sitten sinne. Ottaa sitten muistiin vaan, että mitä sen luku on tullut viimeksi ja just se kamerat kattoo. Joo, kun mä en niinku ymmärrä sitä, kun ihmiset on duppeja. Tietenkään, eihän mun niinku lyönnit pystynyt. Niin. Mä oon sitten swingaa kuitenkin läpi. Joo, tää on vaikeaa. Mikä? Tää seiska. Niin, tulla sen sisältä. Mitä sulla käy? Lapa. Mä laitetaan sinne se, mihin sä toit sen. Tii. Niin. Ja tommonen sieltä saa. No, yritin täysin. Joo. Chipitä. Tuut sanoa ton ikuisesti, mitä sit tulee aina noin lukuun. Joo, kato vaan pallo. Sehän tulee sieltä alastuun vaan. Tulee täältä? Joo. Hyvä. Tästä. Alas. Joo. Hyvä, uudestaan. Joo. Eli tavallaan sit, jos sä tuut kanta edelleen, niin sit sieltä tulee niitä sopia. Just näin, joo. Kun mä, eli mä tuun, niin mähän teen tän. Joo. Mä annan sen tehdä tota. Mä tiedän, me ollaan käyty tää niin monta kertaa läpi, mut... Joo, sä haluat sieltä aina välillä vaan kuskeen. Joo. Mä kädet jää sit lähempään. Nyt täältä. Joo, noin. Sitten siitä käännät tätä kohokalla. Joo. Tuo. Vitsi toi tuntuu oudolta. Tää on tää ihan selkälihaksi juttu, mitä ei oo enää tehnyt. Ah. Ole kiinni, osuma. Se tuntui hyvältä. Joo, se oli hyvä, tosi hyvä osuma. Saat siellä paljon enemmän painetta siihen palloon, kun lapa alkaa tulla sieltä niinku suorempana. Saa. Oho! Se on niinku tosi rauhallinen swing, jos kantaa noin paljon. Joo, sieltä tulee niinku sitä tehoa. Niin yleensä toi olisi niinku semmonen sitä koukki. Joo. Oikealla kädellä. Tää. Joo, sieltä. Läpi. Se pitää tulla enemmän pudottaa kättä. Joo, ja sitten tota... Niin, ja sitten annat sen myöskin kiertyä tosta... Tuo läpi, ettei vaan... Tänne suoralla kädellä. Uudestaan. Sitten toi kiinni. Taisi olla kuitenkin tossa... Rammuttu. Se ero on siihen, että tuossa vaan vedät. Ja sit se jää auki. Niin, ja sitten antaa mennä sen. Sisällä. Hei, kuulua. Come on! No, vaikka oli kylkeä, niin... Joo, ei se mitään, se nyt kun paino, kato. Joo. Jumalauta. Ja otetaan 3 astetta koska vaan. Joo. Kyllä ei tuntu ihan eri, kun toi osu. Ihan eri paine. Niin. Ihan niinku eri fiilis, kun pallo lähtee lavasta. Kun mä, nyt niinku mä tunnen sen kerrankin, että mulla on se tää. Niin toi. Joo. Niin myös osuvasta. Just näin. Eikä se, että tullaan täältä ja osuu ja sit kierrä. Ei tullut. Ei muuttu. Joo. Viimeistä varmaan 2 vai 3 ollut eri. Ah. Joo. Ah. Ei palaa. Nyt siinä Femmalla sama on. Laitaa ottaa upgradean palloa. Tää on deepgradea ennen kuin. Parempi taas. Mun pakkarikas tuntee täältä. Mä saan sen. Just.
se on vielä vaikea pitää pidemmän. Niin tavallaan, että sulla tulisi muutenkin vähemmän sitä liikettä, että tulisi tätä, koska sitten on pitkä matka tulla takaisin. Okei. Hyvä. Niin se pitää pudottaa jotenkin. Tässä saa kääntää ranteen tuonne tai... Tänne päin. Niin, just niin. Ja sit lähdet tekee ranteen just sitä liikettä. Noin. Noin paksuus. Otetaan yksi hyvä tosta. Ei oo! Jes! Onneks toi on kamera. On ne tärkeät hetki. Oho. Joo. Ja olisit liioittelee yks. Ja käsien kanssa. Niin. Se pitää näin, niin mä en enää tiedä missä se mä en tiedä miten se selittää. Mut se kohta tavallaan, että se pitäisi olla alas ja sitten, että sä saat sen osumaan hyvin. Joo. Ilman, että se tulee. Niin, kyllä sulla se niinku kultaisin juttu on se, että sä ajattelet vasta vaatteleman tähän suuntaan. Ei kerro. Ei se huono. Ei se huono. Mä en sulkenut. Joo, just näin. Sä saat vaan jo suoraksi. Joo. Sieltä tulee teho. Kokeilas paljon drivea. Aika hyvä keri. Niin. Ei ole 100%. Niin, tommonen niinku kevyt hänkäs. Niin. Nyt se päivä on tullut, kun Henkka pyysi ottamaan tämän bagista. Tää ei tuu menee hyvin, koska mä en lyönä tää lyhtää. Se on sillä, että joo, hei, lyö vaan nyt se sama lyönti, mitä sä oot sisältpäin lyönyt on samalla tavalla, mutta realiteettihan on se, että mä en edes tiedä, miten mä asetun tämän kanssa muuta, että tää on niinku tervetuloa driverikurssille tällä hetkellä tämmönen pikakurssi. Anna mä lyön ihan eka yhden tai kaksi, jos mä edes osun mihinkään. Siis mä todennäköisesti en osu hyvin. Koska mä en niinku... Sä haluat lyödä eka vaan. Joo, mä en osaa mitään. Siis tämähän on ihan niinku... Vähän tilaa oikealla. Niin mä löydän ylöspäin. Joo, 0-0. Tää on jumo. Tää on paha. Tiedän 15-vuotiaat tuli kohdalla. Toi setupi muuttuu, kun palloa tiimpää. Aina maailmin, kun ylöspäin, niin silloin tää tiltti menee tohon suuntaan. Joo. Se koko selkäranka, niska, nikavat on samassa linjassa, ettei siellä ole tälleen. Niin se on semmoinen yksi. Niin, yksi suora linja. Ja se on tavallaan se, mikä aiheuttaa palloa edessä. Joo. Sen, että se swingin suunta on silloin ylös. Mä löin slicea, sä tuut yli, niin sä tuut ulkoon sisään. Joo, väkisin. Niin mun asetus oli se, että mä laitoin tähän. Koska mä en tiedä, että mä tuun täältä. Niin, sä saat sillä vähän. Niin, nyt mä huomasin, että kun se vähän muuttuu, niin mä en enää osu palloa. Yhtä hyvin. Joo, niin. Että onko se ihan vaan keskellä pitää? Se ihanne on lähteä vähän tosta, niin. Tosta noin kärjen puolelta. Okei. Okay. Kun sieltä tullaan ylös, niin sitten on niinku eli se saa olla niinku sille tuopalla tuon merkin edessä. Tai yläpuolella. Okay. Mitä sun kroppa? Kroppa hyvä, joo. Nyt on niskalinja, selkä, ranka, suorassa. Se säilyy se. Säilyy se osuma. Ihan hirveä. Miten sä mä saisin sille lapa? Se lapa on niinku... Kehään sen nähden suora. Okei. Okay. Let's try that. Yes. Sitten tulee tuon niin hiiloksen lavalta. Siis niin, että se ei saa aukea tällä. Niin. Okei. Okay. Sitten vaan mennä sinne ylöspäin. Oh, okei. Okay. Joo, mä tiedän, mitä se meinaa. Miksei kukaan ikinä mulle opettanut? Sehän lähti niinku heti. Kyllä. Ja näki ylöspäin, kun olit ihan ok. Pääasiassa se kerran noin. Näin. Mä en miettinyt sitä sisältä. Ja. Joo. Kysy paljon paremmin. Oli vahvempi osuma, vaikka ihan hinasen jäljellä auki. Joo. Se parani äänäkin tosi hyvä. Ja mä en mietti vieläkään sitä sisältäpäin. Kun mä mietin, saisikohan tota vähän vielä. Saat varmasti. Ja tossakin jos olisit saanut sen lavan pidettyä vähän paremmin, niin se olisi tartannut enemmän oikealle, vahvemmalla loftilla. Niin okei, vielä? Okei. Ja mutta on hyvä tietoa. Tämä on hyvä tietoa, että voi niinku vieläkin kiinni pitää. Se selittää, miksi ihmisillä on niin vahvat gripit.
Okei. Okay. Nyt mä haluan niinku ymmärtää tätä lajia vähän paremmin. Vai enemmän? Saa olla enemmän vai? Oh, mun tulee rakkula. Se pitää tosi ylhäältä kiinni. Niin. Niin, se polttaa helposti. Eli mä alempaa. Ja näkee, että toi grippikin on kulunut tuolta ihan niin näyttää kärjestä. Et sinne pitäisi mahtua niin kuin yksi sormi vähintään kaksi sormea. Niin. No nyt se on vähän liikaa. Vähän vähemmän, mutta silleen, sit ne ei pala ne hanskat ihan niin kuin. Tää tuntuu niin olet, että mä otan mahtavasti kiinni tai tällä alempaa. Nyt tulee jo kiinni. Ei se lähtenyt ylös. Ihan hirveä. Samahan niinku fiilis, eiks voi tehdä sen? Ajattelet just, että siellä läpi menossa se on se on niinku taso. Niin, sitten se... Se nyt vaan siellä... Mä haluan vasen poski, sun pitäis näkyy siinä osumassa. Joo. Se, sinne on matkaa vielä. Hakee sun ylälapaa. Miten on? Tää niinku toi rata ei toi parempi. Siis se tuntuu paremmin. Joo. Se olisi osuus, se olisi taas semmonen 50 metrin slice. Mä vietin ihan leikaa. Se selkärankaa tää suorassa. Noin. Se on ihan eri, sä nyt mä otan alempaa. Joo, tuntuu ihan eri. Ihan varmasti. Mä keskityt, että se etäisyys ton pään ja lavan nupin kanssa kasvaa tonne. Siis, tää. Niin, vähän niinku noin sä suoristat sieltä. Tää. Ei se osu päähän.